those two. Joo, juuri hyvä. Aivan täydellistä. No niin, se on hyvä. Sitten vaan lähdet, joo. No niin, tuut pois sieltä sitten vaan. Mä tuun kohta, kun se on sellaista. Just, mä sitä nuolista. Sitten painetaan scan. Joo. No niin, ja sitten tuut pois sieltä. Joo. Ja sitten start sessi. No niin. Sitten voit laskea sen pois. Joo. No niin, käy.